Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Tässä on taas monenlaista mielenkiintoista asiaa. Tämä professori John Mearsheimer, niin hänen hieno luentonsa, olen sitä kuunnellut, mutta otetaan nyt vain yksi asia siitä luennosta. Hän on hyvin perehtynyt tähän Ukraina-tilanteeseen. Hän kertoo, että se varsinainen syy tähän Ukrainan konfliktiin on se, että Venäjä, samoin kuin esimerkiksi Kiina, nämä tällaiset totalitaariset järjestelmät ei missään tapauksessa halua demokratiaa. Siis se, että Ukraina on ollut hyvin korruptoitunut jo valmiiksi, Venäjällä on ollut siellä suhteita, niin kuin tiedämme, Joe Bidenin pojallakin ja ilmeisesti Joe Bidenillakin sinne Ukrainaan. Ukrainassa on ollut tämmöistä fasistista, ja natsiaineksiakin. Kaikki ne on olleet osa sitä suunnitelmaa pitää se epävakaana ja estää se, että sinne tulisi tämmöinen demokratia. Tämä nykyinen presidentti on ollut siis yllätys täysin, koska kaikki tähän mennessä olleet johtajat siellä ovat olleet jollakin tapaa korruptoituneita. Ja hän, tämä John Meyerheimer sanoo sitä, että tämä esimerkiksi se Krimin valtaus, niin siellä oli jo valmiiksi venäläisiä joukkoja. Ei niitä pieniä vihreitä miehiä tullut sinne pelkästään, vaan ne oli jo siellä valmiit. Tämä koko Itä-Ukrainan tietyt osat on olleet Venäjän käsissä. Siis tämä on ollut pitkäaikainen projekti, koska Venäjä, niin kuin kaikki nämä totalitääriset valtiot, he vihaavat yhtä asiaa ja se on demokratia. Vaikka mekin näemme demokratiassa omia ongelmia, niin kyllä demokratia on ihan toista kuin diktatuuri. Ja tämä demokratian, länsimaisen demokratian pelko on ihan valtava näissä totalitäärisissä valtioissa. Hypätäänpä sitten seuraavaan, eli henkilöön, joka tunsi, mä olen tuonne soittolistaankin ottanut hänen haastattelunsa, tämmöinen liikemies, joka on hyvin Putinin tuntenut, niin, niin häneltä kysyttiin sitten Putinista ja hänen ajattelustaan, niin hän sanoi, että ei Putin varmaan ajatteluansa ole mihinkään muuttanut. Siis että täytyy nyt siis muistaa, että mitä Putin pelkää. Hän pelkää omaa asemansa, sanoi tämä liikemies ensisijaisesti, koska hän ja hänen lähipiirinsä on ryöstänyt, varastanut venäläisten rahoja biljoonan dollarin vähintään arvosta. Ja jos siellä tapahtuisi joku tämmöinen vallankeukaus, niin kansahan repisi Putinin ja hän joutuisi vankilaan ja hänet varmasti kävisi vähän niin kuin näille epäonnistuneille diktaattorille, Mussolinille ja Hitlerille, ja sitten mitä näitä nyt on pelottavia tarinoita näiden diktaattorien kannalta. Sen takia siis Venäjä tulee kaikella lailla Putinin johdolla taistelemaan sen puolesta, että, että se ei häviäisi sotaa. Ja suunnitelma ilmeisesti saattaa olla seuraava. Nyt hypätään taas kenraaliin, joka on ollut eläkkeellä oleva Yhdysvaltain koko Euroopan joukkojen komentaja. Häntä haastateltiin. Ja haastattelija sitten kysyi, kun tämä kenraali puhui siitä, että Ukraina tarvitsisi ehdottomasti nyt kyllä voiton. Muussa tapauksessa Venäjä jatkaa jatkaa ja valmistelee sitten uusille alueille. Eli niin kauan kuin Putin pystyy ikään kuin ö, kasvonsa säilyttämään, niin häntä ei syrjäytetä. Mutta jos hän epäonnistuisi sota, sodassa siellä kokonaan, niin hänet voitaisiin syrjäyttää. Samoin, jos hän tarjoaa turvautus ydinaseisiin sitten epätoivisena keinoin, niin silloinkin voisi tämmöinen syrjäyttämistapahtuma tapahtua. Ja nyt sitten häneltä kysyttiin, että nyt kun Yhdysvallat on toimittanut lopultakin niitä aseita, ne siis on ihan tarkoituksella näin hitaasti Joe Biden sinne toimittanut. Ei se ollut epäselvää tämän kerraalinkaan, eikä kenenkään muidenkaan asiantuntijoiden suulla, vaikka Suomessa nyt tämmöisiä asiantuntijoita jostain syystä haluta haastatella, eikä heidän sanomaansa kertoa. No sitten kysyttiin, että voiko Ukraina nyt sitten saavuttaa sen voiton. Hän sanoi, että venäläiset, vaikka heillä on nyt maasto, heille edullisempaa, mutta heidän tämä joukot on koottu nyt kovin hätäisesti sieltä, ne ei ole keretty kunnolla valmistella, eikä mikään viittaisi, että ne taistelisi sen paremmin. Ne nyt osaa sitä perinteistä venäläistä sotaa, jossa valtavalla tulivoimalla joukot sitten etenevät laajalla rintamalla ja pyrkivät löytämään murtokohdan sieltä Ukrainan puolustuslinjasta. He iskevät siis noin 450 kilometrin alueella tällä hetkellä. Se on aikamoinen alue. Ja nyt sitten niin tämä kenraali katsoi tätä listaa ja hän sanoi, että onhan tässä hyviä aseita, mutta tästä listasta puuttuvat sellaiset aseet, ja hän luetteli ne, jotka olisi välttämätöntä, että Ukraina voisi voittaa nuo venäläiset joukot ja pysäyttää ne kertakaikkisesti. Eli hän vihjaa sen, että, että se on tarkoituksellista. Joe Biden ei halua, että Ukraina voittaa tuon taistelun, jonka jälkeen se Venäjän asema vaarantuu ja silloin varmaan hänenkin asiansa selvitetään ja voi tulla esille. Ja samoin hän, hän ei uskalla mennä Ukrainaan. Onhan se nyt aivan erikoista, että Yhdysvaltain presidentti ei uskalla mennä Ukrainaan. Ennenkin presidentti kävi monissa vaarallisissa paikoissa ja ympäri Eurooppaakin näitä henkilöitä, johtohenkilöitä on käynyt siellä Ukrainassa. Mutta hän ei kerta kaikkiaan halua sinne mennä. Ja totuus on lienee, että Ukrainakin painostaisi häntä koska todellakaan Yhdysvallat siis ei kerta kaikkiaan toimita sellaisia aseita, joilla Venäjä oikeasti lyötäisi. Tämä kenraali kertoi niiden aseiden nimet ja kertoi vähän määristäkin, mitä tarvittaisiin. Eli ei mikenkään suuri määrä. Ja hänen arvionsa oli, että tässä on niin tarkoituskin tällainen operaatio tapahtua. Eli että Putin saa viettää jonkinlaisen voiton juhlan, jos ei muuta niin, että on tämä maa yhteys sieltä tuota, Krimiltä sinne Venäjälle. Se Maurian poliisin taistelu on käsittämättömän sitkeä, Ja jos heille olisi saatu aseita toimitettua, niin ne jatkaisi kyllä varmaan taistelua hyvinkin pitkään. Mutta joka tapauksessa niin tässä tulee tämmöinen ryntäys, siis Venäjä panee peliin niin paljon kuin voivat. Ja hän laskee, että koska Venäjä ei ole kutsunut liikekannelle panoa eikä reservijoukkoja käyttöön, niin tämä tarkoittaa sitä, että vaihetta kolme ei enää tulisi nyt tässä vaiheessa. Se tulee myöhemmin. Eli tämä kakkosvaihe on se, että Venäjä pyrkii turvaamaan Joe Bideninkin avustuksella sen, että he eivät täysin epäonnistu. Venäjä saa jonkinlaisen sellaisen kasvujen selvityksen, puolustuksen niin, että omalle kansalleen Putin voi esiintyä jonkinlaisena puorisankarina, joka tapauksessa, ettei se e, sotaretki mennyt täysin pieleen. Sehän, silloin hän voi niin kuin itse kuvitella päässään, että hän on hyvinkin suosittu. Ja sitten siihen tulee niin, että hän arvioi, että ei Venäjä tule lopettamaan, vaan se jää ja rupeaa ampumaan niin paljon aina silloin tällöin tuhoamaan ja tappamaan ukrainalaisia muistutukseksi olemassaolostaan. Ja sitten jossain vaiheessa Venäjä kerää sitten suuremmat joukot ja lähtee taas Ukrainaan ja myöhemmin muuallekin operoimaan. Ja hän sanoi tosiaan, että ja kaikki nyt on tähän mennessä tullut selväksi, että ainut. Niin kuin tämä muuten tämä liikemieskin, joka tuntee Putinin, niin sanoi, että ainut mikä voisi Putinia pysäyttää pitemmän päälle, olisi se energiasulku. Jos ei kaasua ja öljyä otetta sieltä Venäjältä, niin se tuntuisi siinä taloudessa, jos ei sitten Venäjä saa lainojakaan markkinoilta, niin silloin alkaisi olla sellainen, että Putinin pitäisi taas pelastaakseen kasvonsa ja itsensä, lopettaa tämä operaatio tältä erää ja valmistautua sitten uuteen hyökkäykseen vähän myöhemmin. Eli tämäkin se liikemies ja sitten tämä NATO-joukkojen eläkkeellä anteeksi, Euro, Yhdysvaltain Euroopan joukkojen eläkkeellä oleva komentaja. He olivat kaikki sitä mieltä, että niin kauan kuin Putin elää, hän tulee jatkamaan näitä hyökkäyksiä, koska se on, hänen on pakko. Koska tämä demokratia, länsimäiset arvot ja asenteet ovat uhka hänen vallalleen ja hänelle. Ja niin kuin tämä liikemies sanoi, että ajatelkaa itse, jos te olisitte, teidän joukkonne varastanut kansalta biljoona dollarin edestä rahaa, jota olisi tarvittu lastenhoitoon, kaikenlaiseen ihmisten elämiseen ja sellaiseen. Niillä olisi paljon autettu Venäjän kansan eteenpäin menoa ja elämää. Joten tämä tilanne ilmeisesti ei ole helposti ratkaistava. Mutta selvää on nyt, että tässä näkyy, että Joe Biden todella on tai ainakin jo tähän mennessä tehnyt tässäkin asiassa täydellisen petoksen. Hän ei ole toimittanut eikä toimita sellaisia aseita, niin kuin nämä kenraalit tietää, joilla Ukraina voittaisi sen sodan. He olivat ihan varmoja, että jos Ukraina saisi Yhdysvaltoilta niin kuin tämä kenraali luetteli näitä keskeisimpiä aseita, niin Venäjä joutuisi vetäytymään. Periaatteessa Ukraina voisi tuhota kaikki venäläiset joukot ja jää heidät jopa Krimiltä pois. Ja sitten, johtaisiko se sitten ydinsotaan tai ei, niin se on taas oma kysymyksensä. Tämä entinen, tai siis eläkkeellä oleva Euroopan amerikkalaisten joukkojen komentaja sanoi, että, ja niin myöskin General Gain, Sanovat, että tähän ei viittaa mikään, että näitä ydinasejoukkoja, vaikka niiden valmiustilaa on nostettu, mutta niitä ei ole siirretty sellaisiin asemiin, jotka merkitsisivät sitä, että niitä aiotaan käyttää. Koska siis Yhdysvallat tietää tarkalleen kaikkien näiden ydinaseiden sijoituspaikat ja tietää seurata niiden liikkeitä. Eli toistaiseksi nämä kenraalit sanoo, että Putin hämää, mutta tilanne on sitten myöskin sellainen, jota meidän kannattaa miettiä. Eli Yhdysvalloissa vain 75 prosenttia mielipidekyselyssä vastanneista sanoo, että ei Ukrainaan saa lähettää amerikkalaisia joukkoja. Eli tätä me Suomessa harvoin ollaan ajateltu, puhumattakaan siis mikä se on siellä demokraattisen puolueen sisällä tämmöinen määrä. Eli tämä koko NATO-juttu, siinä on sellainen heikkous, että se on ihan kiinni sitten Yhdysvaltain presidentistä, ja uskaltaako hän tehdä jotain. Koska siis Yhdysvaltain kansa, erityisesti siis demokraatit, ei missään tapauksessa halua, että sotilaita lähetetään enää ollenkaan ulkomaille kuolemaan. Ja näin ollen, niin kun koko Euroopan puolustus on kiinni siitä Yhdysvalloista, niin nyt me ymmärrämme, miksi tämä edellinen presidentti alleviivasi sitä, että Euroopan unionin, anteeksi, Euroopan äh, tai Naton on kyettävä itse puolustamaan itseään. Se oli pelkkää realistista tosiasiaa. Yhdysvallat ei ole innokas eikä sen kansalaiset Lähettämään amerikkalaisia joukkoja kuolemaan. He ovat siihen tilanteeseen kyllästyneet ja kansan mielipidettä on pakko johtajienkin ottaa huomioon, kun vaalit on tulossa. Näin me ymmärrämme, että Joe Biden pelaa monilla korteilla ja valitettavasti Ukrainan kansa on siinä pelikorttina. Tässä sitä tilanteessa ollaan. Jatketaanpa näidenkin asioiden miettimistä. Voit katsoa niitä soittolistolta näitä videoita, mihin minä viittasin. Mutta eiköhän tässä tärkeimmät tällä hetkellä. Jos haluat olla seuraamassa ja miettimä, miettimässä minun kanssa näitä asioita, niin tilaa tämä kanava. Se ei maksa mitään. Jos tykkäsit peukuta, minä peukutan teille. Ja mennään eteenpäin ja katsotaan elämää taas uusin silmin. Kyllä se aurinko paistaa varmaan vielä huomennakin. Kiitos paljon, mennään eteenpäin. Hei.